Moro vaan kaikille, se on Make jälleen kerran täällä uuden videon parissa. Tällä videolla itse asiassa olisi jatkoa tuolle asiat, jotka saa sarjalle. Ensimmäisen jakson me käsittelee onnelliseksi tekeviä asioita. Kakkosjaksossa sitten käsiteltiin asioita, jotka saa vittuuntumaan kärsiöntymään. No, tällä videolla käsitelläänkin muutama asia, josta mä tykkään. Ja tosiaan ehdottakaa tänne videon kommentteihin sitten, jos haluatte joku tietyn aiheen seuraavalle jaksolle mahdollisesti, jos semmoinen tulee. Jos joku varmasti tulee, niin laita kommentti. Olisi kiva. Tosiaan, niin, musiikki on itselle sellainen asia, mistä on niinku, mistä mä tykkään tosi paljon. En mä itse asiassa ehkä itse on mikään mestari tekee, niin kuin, että mut räkeis huomannut. En mä tiedä, mä teen niitä, koska ne on, mutta siis niin, musiikki on, että se on itselle sellainen. Toinen, mistä mä tykkään, on pelaaminen. Pelaaminen on itselle sellainen asia, mikä sillä saa ajan kuluu ja asioita tapahtuu ja sä oikeasti pystyt niin kuin rentoutumaan siinä pelaamisessa. Silloin myös striimipäällä. Striimipäälläkin voi tietysti, mutta se on vaikea. Sitten jos lähdetään miettimään seuraavaa asiaa, missä mä tykkään, ja osa asia kolmonen, ja tietokoneiden rakentaminen, osaaminen, tai ylipäätään se laitehuolto, laitehallinta, siis se, kuitenkin se tietokone, se on eri. Jees. No sitten tämän videon viimeisenä asiana, eli elosena, on niin kuin elokuvat, TV-sarjat. Se on itselle myös sellainen, että se on ihan helvetin jees oikeasti. Eikä siihen, jos haluatte tosiaan tätä sarjaa jatkoa, heitä tuohon alas mahdollisesti jonkunnäköinen aihe seuraavaan kyseisen sarjan jaksoon. Eikä siihen, kiitos kun katselit, nähdään ensi kerralla, tänään striimissä.